Fiatilla todella hienosti. Sitten on vähän nippu kasassa siellä, pikkusen tuo rata pölähtää, mutta se ei tahtia haittaa käden osalta ja numero 72 Kimmo Ronkanen Suonenjoen urheiluautolla Hämärän Jopparin Kolmolla kauniin värisillä ajokeilla. Ja kun vielä maalaisiin semmosia hempeitä kunkia, niin ja 68 Vilppilähtö, eli numero 68 Aki Väänänen Vilppilähtö, eli hän on sitten maaliin saapuneista viimeinen Vilppilähtö tosiaan tuolle numerolle 68 ja se Vilppilähtö näytetään sitten tuolla päälippupisteessä. Tiedät sitten tosiaan kerkisikö kaveri huomata tuota lippua siellä, kun 71 Olli Lohilahdella on jotain ongelmia, samaten kuin 68 Aki Väänäsellä tuo Vilppilähdön ottaneella kaverilla vähän meinaa ajokin piirtää, mutta ei siinä mitään, näin painetaan kuitenkin menemään siellä keskialueella ja tosiaan 5 parasta suoraan tuonne välieriin musakelvauhtia keräilyerään lähdöistä. Varikkokaaretta siellä väännetään tulemaan ja erittäin hienosti jo 50. Karvonen, Koljonen, Väätäinen, Jääskeläinen, Turunen, Salonen 5 sakissa, niin semifinaalin paikka sieltä lähtee numero 38 Erkki Väätäinen. Väätäisen Erkin johdolla mennään pitkän linjan autourheilija on tuo Väätäisen Erkki myöskin tuolta Kalakukkojen kaupungista, eli tuolta Kuopiosta 6 on siinä Mikko Turunen kakkosena, sitten numero 50 Koljonen ja sitten Manninen vääntää siellä seuraavana, eli Mannisen Antti Konneveden moottorikelkkaista urheiluautoilla Hämärän Jopparista Volvolla ajava kaveri, eli tosiaan Kardaanin kalustolla liikkeellä ja mikä sen mukavampaa ja hienompaa kokeilla välillä muutakin kuin noita takatuuppareita. Varikkokaaresta tullaan. Rata on kestänyt erittäin hyvin, voi sanoa. Melkein 80 lähtöä on väännetty ja rata on erittäin hyvässä kunnossa edelleen. Kun numero 38 johdolla, Erkki Väätäisen johdolla siellä mennään Väätäisen korjaamoon yhteistyö. Kumppanina Mikko Turunen Joensuun urheiluautolla Kula-aho Racingen Fiatilla siinä seuraavalla paikalla ja tosiaan ei tietoja meikäläistä aina kun jotain yritän tuolta katsella tuolta välistä, niin nuo tietolaput ei sieltä sitten löydy. No ei mitään tai niitä ei ole ollenkaan ja näin tullaan 2 kierrosta ajetaan vasta finaaliin. Turunen Joensuun urheiluautolla Kula-aho Racing Fiatilla erittäin hyvin taittaa ykkösenä tuonne pääsuoran jälkeiseen kartaan ja näin siellä tosiaan sitten pikkusen ajautuu pitkäksi numero 69 Mikko Turunen, mutta ei pääse siitä sitten kakkosena oleva Karhu Joni sivaltamaan. Siinä oli kyllä Rako Alpikku Siiri Rantasella ennen vanhaa hiihtokilpailussa, mutta siinä ja nyt siellä mennään, nyt menee Karhu Joni ykköseksi, mutta ei tunnu liikkuvan tuo kalusto tai sitten jotenkin tulee jotain ämpylöintiä siellä. Siinä oli nimittäin aivan vapaa latu, jos Siiri Rantasta edelleen lainataan, niin mennä sinne A-finaalin paikkaan oikein tavallaan sijalle, mutta siellä auto numero 17, kun saa numero 7 taas mustavalkoisen painaminen. Eli näin tosiaan siellä numero 69 edelleen Mikko Turunen pitää tuota ykköspaikkaa, on menossa A-finaaliin, B-finaaliin Joni Karhu. Tämän hetken sijoituksella rata käy pikkusen liukkaaksi, tuntuu että ajolinjat meinaavat vähän karata. Sitten numero 7 Jarno Heikkinen on siinä kolmantena ja numero 44 Heikki Hiltunen Leffelilta Racing Varkauden Loukissa VV:llä seuraavana, eli tästä järjestyksessä painetaan menemään siellä, kun varikkokaarteessa on tuo kärki tulossa. Turusen Mikko Joensuun urheiluautolla Kula-aho Racing Fiatilla menossa sitten tuonne taisteluun kyllä. Räjähtää lipun ja sitten lähdetään ja sieltä lähtee erittäin hienosti Hauska lähtee hyvin
lähtee myöskin Pasasen Juha. Juha menee ykkösenä. Viime kisan voittaja ykkösenä tuonne pääsuoran jälkeiseen kaarteeseen. Pystyykö Pasanen pitämään paikkansa? Ei pysty. Numero 38 Väätäisen Erkki sivaltaa, ja kun siellä pojat rymistelevät, niin sieltähän tulee Haukka, tulee Hämäläinen Sami ja ottaa tuon ykköspaikan. Samihan sieltä tulee kuin varkain, ja sitten Markus Sutinen pikkusen pyörähtää, missä on viitikko. Viitikko on viidentenä tässä vaiheessa menossa, eli siellä nyt on sitten 1, 2, 3, 4, 5 kappaletta Fiatteja tuolla viidellä sijalla, viidellä ensimmäisellä sijalla, ja sieltä tullaan numeron 105 Sami Hämäläisen johdolla. Onko Hämäläisen Sami ottamassa tästä tuon ykköspaikan? Viitikko ja sitten tuo Sutisen Markus käyvät melkoista taistelua keskenään siellä. Kakkospaikalla vääntää numero 6 9 Mikko Turunen. Turusen Mikko Joensuun urheiluautolla Kula-ahon Racing Fiatilla on siinä kakkospaikalla. Näin tullaan. Fiat kalusto on siellä kärjessä, eli kyllä siellä varmasti nyt sitten Suonenjoen Sanomissa lukee maanantaina, että joka tapauksessa näissä siellä ykköspaikalla Sami Hämäläinen, Suonenjoki, Hämeentrans, Fiat, numero 69, kakkosena Mikko Turunen, kolmantena numero 38, hyvän lähdön ottanut Erkki Väätäinen. Pasanen, viime vuoden voittaja, on nyt sitten nelosena, eli Pasanen joutuu nyt luopumaan niin sanotusti tuosta kiertopalkinnosta. Hänellä on siihen pari kiinnitystä, mutta nyt se taitaa matkata sitten tuonne Hämäläisen Samin kaappiin. Ruutolippu odottaa, arvoisa yleisö, Sami Hämäläinen Suonenjoen urheiluautolla Riias vietämään kisan nimissä numero 69 Mikko Turunen siellä kakkosena, sitten kolmantena